uskonnollisen heräämisen. Onks rakkaus tahtokysymys? Millaisia haaveet sulla on niinku tulevaisuutta ajatellen? Onks sun ikinä elämässä semmosia hetkiä, että sä oisit kokenut tosi paljon eksistentiaalista ahdistusta ja helvetillistä kärsimystä? Miks sä paaris? Millaisia haaveet sulla on niinku tulevaisuuden varalle? Mikä on sun lämpimin joulumuisto? Onko sulla sellaisia asioita, mistä sä oot kiitollinen sun elämässä? Onko sulla jotain sellaisia intohimoja, tai mistä sä oot nautintoa paljon elämässä? Mikä on sun lämpimin joulumuisto? Mihin sä uskot? Kauanko meni parren kasvattamiseen? Kommentteja maailman menosta. Hyvä mies on täällä menossa. Millaisia haaveet sulla tulevaisuuden kannalta? Uskotko sä johonkin? Mikä sun henkisyys? Mitä mieltä sä oot niinku maailman menosta? Mistä sä oot kiitollinen? Miksi baarissa tänään jouluaattona? Mihin sä uskot niinku se, että niinku, mistä kaikki on tullut tai minkä takia why are we here? Mikä on sun paras saama joulua? Mistä sä oot kiitollinen? Mistä olette kiitollisia teidän elämässä? Mikä on teidän elämänne vaikein hetki ollut? Mikä maailman kaunein asia, mitä tiedät? Mistä olette baarissa tänään? Uskotko Jumalaa? Mitä te haluatte saavuttaa elämässä? Mitä yliluonnollisia kokemuksia teillä on ollut elämänne aikana? Mistä olet kiitollinen? No niin, mistä olette kiitollisia? Onko mitä haaveet löytyy? Miksi pukki pajautta? Myös teissä kaikkein pitäisi pajautta.